Pauksen kyborgi! Rauhoitu. Et voi tietää, kuka tuon teki. Siitä sait, kun nukuit burgerin puolella. Riittää jo tuo hölmöily. Tän täytyy nyt loppua. Ja asia ratkaistaan kunnon ruokakilpailulla! Vai että aerodynaaminen! Maukas! Miten burritolla menee? Mm. Ei riehuta, vielä on yksi erä. Kaikki ruokakilpailuluokat on jo käyty lävitse. Onko jäljellä enää mitään? Ei kiinnosta vieläkään. Keksin! Järjestetään! Turha odottaa, että jatkan lausetta. Se on mennyttä. Mutta tiedän, mitä ajattelit, ja otan haasteen vastaan. Siis aloitetaan!